Täältä pois, Oso! Täältä pois! Pime selvä, äijät. Kattokaa pihaa. Okei. Selvä. Thank you.
et käy nyt vaihtaa. Mut hei, me voidaan kyllä tehdä sille. Mut kun mä kertoo, että ootte nyt ottanut, mä oon seonnut laskus ihan täysin. Kun mun mielestä te saitte ensimmäisen. Joo. Te saatte eka, niin mun mielestä tää on viimeinen. Mut otetaan sille, että sulla oli meidän lippu alhaalle, niin huudetaan tähän vaan peliohjaa ja käydään lataa. Peliohjaa!